tässä vaiheessa olemme parhaillaan tämän normitalon uudessa aulassa, ja tämä rakentuu siten, että valmistuu juhannukseksi, eli juhannuksella viikolla todennäköisesti aukeaa tämä paikka ja päästään takaisin omille paikoillemme täällä kaupungintalolla, ja jossain vaiheessa pidetään myöskin kansalaiselle tupaan kuljaisen. Ja tuo viereinen virasto on valmistunut myöskin tämän vuoden aikana, eli näin on kaikki maalla-aulo ja rakennukset kaupungin puolelta ollaan peruskorjattu lukuun ottamatta sen ja kaupungin teatteria, ja sekin tulee aikanaan. Sitäkin lähtee myöskin teatteritekniikka rakentumaan tänä vuonna, eli näin ollen hyvässä vauhdissa siinä nähden, että voisimme myöskin tämän saada Kalmarin aalto perintönä Unescon maailmanperintökohteeksi, ja tätä kohti tavoitellaan muiden Kalmarin aaltokaupunkien kanssa. Mutta tässä vaiheessa näyttää ihan hyvältä, työ on hyvässä vauhdissa ja työntekijät tekevät erilaisesti työtä täällä kaupungintalolla. Siis myös nämä remonttimiehet, mutta totta kai myöskin kaupungin työntekijät. Uusiokäytös olemaan yleisenä kokoustila. Eli täys peruskorjaaminen remontti. Ja tässä voisi esitellä kaupunginjohtajan huoneen. Siis sekä tämä että tuo edeltävä huone on sellaisia, että niitä ei saa tehdä suuria muutoksia suojelumääräysten takia. Tähän sitten tullaan juhannuksen jälkeen.